Terve! Joo, älkää luulko, että tai siis kyllähän mä vähän matkin Maliksia kun nimikin on, mutta mä vaan halusin silleen, että te löydätte mut. Koska yleensä nämä uudet tyypit, jotka tekee videoita, ei hirveästi löydä tällaisia, tai uudet tyypit, niin te ette löydä mua, koska mun nimi ei ole tunnettu, mutta se on nyt vähän kopioitu. Tässä on mun epämääräinen vedenalainen kämppä ja mä oon löytänyt tuolta vähän kauempaa sitten villagerien kämpä ja mä oon sen niinku tyyntänyt. Käydäänpäs näyttää teille pikkuinen vilkaisu tästä kämpästä. Joo, toi on ihan sitä varten, vaikka mä palaan. Ei siis rauhallisella, anteeksi. Joo, tää on suomenkielinen video ihan teitä varten. Ting table täällä ja mulla on tässä vähän omituisessa paikassa arkku, mutta oikeesti saa pistää arkkuun. Firenze. Joo, tää on mun ensimmäinen video ja mä tuun näyttämään sellaista pientä seikkailua täällä maan alla. Etsimme paikkoja, rakennamme ja itse mä otan tän kun mä alan farmaamaan. Otan tästä vähän kaktusta ja tätä farmaaminen, joo. En saanut ideaa Maliksilta, mä itse asun maalla, joten asun Kangasalla. Meillä on sellainen oma pikkuinen farmi täällä. Vaikka mulla on näin hyvä kone, joka ei lakita yhtään. Tuolla, tuollainen pikkuinen. Joo, mulla on hyvä kone, joka ei lakita yhtään. Me ollaan rikkaita farmereita. Rikkaita. Eletään paremmin kuin normit farmerit, sanotaanko niin? Joo, tää on mun ekoja videoita. Mun nimi siis on Venakka. Joo, mulla saattaa tää sitten joskus lagasta pikkusen, mutta ei, kyllä video jatkuu. Älkää ihmetelkö sitä lagaa ja mä en puhu mitään, mä kyllä ilmoitan sitten kun lagaa. Joo, tää ei oo blacksmith tää villagerien kylä, mutta täällä ei ole blacksmithia. Joten täällä ei ole arkkua, eikä ole rautaa, eikä kultaa, eikä timanttia. Joo, yhden kerran on löytänyt tällaisen villagerien kylän, missä on arkkuja. No, siellä sitten hyvällä tuurilla oli pari goldbrickia ja muuta. Täältä mä otan ämpärillä vettä, jos tarvitsee. Mun farmit, tänne ei ole muuten tehty sisäänkäyntiä. Sitten tuohon tuollaiset. On siis tää keskellä virtaa vesi ja sitten mä harrastan tätä täällä. Minkä kerkeä? Miksi ihmeessä mä käytän tätä pikkakseen? Kerrot se mulle. Kaikki on varmasti. Mä kerään tää nyt pois, niin ei tarvitse alkaa hieroa. Joo, venä. Siemeniä, joo. Sitten siemenet kylpä. Tää on ihan hyvä. Tää on oikeesti ihan hyvä. Kannattaa sitten kun te otatte mallia minusta, niin. Oho. No joo, näin käy välillä. Älkää tuolko. Joo, farmaus on ihan mukavaa ihan oikeassakin elämässä. Tiedätte, että mitäs vittua sillekin. Ei varmaan saa tarpeeksi vettä. Joo, nämä villagerit ei ole hirveän älykkäitä. Mä sen teille kerron, että fakki. Ei oo tarpeeksi vedellä. No joo, palataan tuohon ihan pian. Tai myöhemmin. Vaikka vittu tällainen tulevaisuuteen tarvittava mörköhälytin. Pitää möröt pois. Joo. Tästä siemeniä ja viljaa, kiitos. Mä tykkään tästä vitsin paljon, kun tällä tienaa hyvin ja tai siis ei tässä mitään rahaa ole, tai kyllä vittu, mitenköhän mä saisin käännettyä teidät farmaamaan. Joo, te luulette, tää on ihan turhaa. Älkää luulko. Parissa päivässä teille tulee, täällä on vitusti näitä, anteeksi mun kiroiluni. Tommi. Tää voi kuunnella pikkulapset. Noin käy välillä, se pitää sit vaan uusia. Mä en nyt ala jaksa, kun en oo ite tätä aloittanutkaan, niin en mä jaksa alkaa. Pitää vaan yrittää todella nopeasti kylvää. Eikä siellä kahta. Ei oo. On, nyt just tuli 2. Kato, nyt jos mä menen tähän kävelen, niin siihen joskus tulee. Välttäkää noita ärsyttäviä kohtia. Se on vitu ärsyttävää.
Ei kiroilla, Tommi-poika. Ihan vitsin ärsyttävää. Joo, mun nimi on siis Tommi. Mä tuun käyttämään tulevaisuudessa teksturepäkkejä, mutta nyt en oo vielä käyttänyt, joten... Nytten pääsette tekemään tosi toimia. Nytten näitä täällä. No joo, oottakaa ihan hetki, mä tein äkkiä tohon tällaisen... Ihan tällaisen kaktusfarmi. Mulla on puketti, en oo Taimaassa kyllä. Ihan Helsingin lähellä, tai no 200 kilsaa, mutta jos asutte Helsingissä, niin kyllä mä puhun vähän stadislangia. Todella vähän kylläkin, mutta ihan sama. Tää on siis vesiura. Tähän tulee vettä. Mä käyn nyt hakea. Mä pistän siihen molemmille puolille pistän tuollaiset pistän kaktukset kasvamaan. Sitten kun ne on isoja, niin minä olen onnellinen. Ja mä ajattelin, että mä ettiin sitten jotain kivaa paikkaa. Mä tein sinne linnoituksen. Jonkunlaisen pienen linnan, että sit sinne on hyvä ansa. Katso, toi on hyvä ansa, tää kaktus. Siis lammasansa. Ja siis niin kun tää on itse asiassa vähän kyllä idea on tullut tuolta Maliksilta, että tekee lammasansan. Oikeasti siis sinne tippuu näitä pikku lampuskoja ja niistä saa hyvät villat. Ja sitten sinne tippuu myös lehmää ja sikaa, saa ruokaa ja saa vähän muutakin. Mä en nyt viitti tehdä hirveän pitkiä videoita venat. Mä oon pelannut hirveän kauan. Pahoittelen, jos kyllästytte tähän peliin mun. No toi ei kyllä mennyt ihan hyvin. Näin, ja joka toinen. Joo, en mä jaksa jatkaa. Tehdään mieluummin näin, niin ei nyt tuu mitään tällaista. Ne kasvaa siinä. Kasvatteko? Tää ei olisi oikeesti mikään. Tätä vettä ei oikeesti tarvis. Mutta kun mä tein sen, kato kun näähän kasvaa tässä itsestään. Mutta kun nää kasvaa, niin jos tänne tulee elukoita, niin ne tippuu tonne. Mulla ei oo nyt enää lyhtyä yhtään. Paskahomma. Arvatkas mikä seuraavana sitten onkin. Se taitaa olla lyhtyjen etsiminen. Joo. Mä osaan kyllä tänne takaisin. Mulla on vitsin hyvä suunta. Vasta tuolta vois löytyäkin jotain. Tuolta kun alkaa kaivaa. Nonni, katos mitä täältä löytyy. Aavikon takana onkin sitten joku toinen aavikko. Tää näyttää kyllä enemmän viidakolta. Joo, mä tiedän, tiedättekö mitä? Mä tiedän. Ei oo tullut vielä viidakkoja, mutta suo. Mä voisin tosta lammikosta lähteä kaivamaan. Älkää ikinä kaivako suoraan alaspäin, mutta... Ja hirveästi vaihtoehtoja, kun tuossa lammikko. Mä tuun ylös sitten omilla keinoillani. Mun pitää vaan löytää sitä koalioita, mun on vähän pakko kaivaa suoraan alaspäin. Sitten kun tulee pimeä, niin vitsittää, kun ei oo lamppuja. Eriskummallista, kun tää multaa maan alla, ei oo lapion mukana, niin minä jaksen. Joo, kommentoikaa sit näitä mun videoita, mä pyydän ihan hirveästi, koska Nonni, sitten se alkaa. Rauta on parempaa kuin koal, mutta siitä ei kyllä lamppuja tehdä. Mites täällä valoa? Siisti! Damn, kattokaa mikä kultasuoni! Woo! Man, this awesome! Eiku really? Oikeesti, tää on vitun siistiä. Anteeksi, että mä kiroilen, mutta oikeesti. Koali, rautaa, onneksi mä otin stikkejä mukaan, niin voi tehdä saman tien pari. Mulla on hirveä hinku tää vähän suihtuu. No oikeesti tarpeellisia. Joo, venatkaas mä käyn äkkiä
Oh, fuck. Arvatkaa mitä mä aavistan. Timangis, timangis, timangis. Oh fuck, se tippuu tonne. Sori, mä joudun äkkiä kaktuksella peittämään, saatana. Ei saatana, ei nyt pistä. Jos toi tippuu, niin mä... Niin hyvä. Tadaa, täällähän on timanttiakin. Töttörö, mitä vitsiä, 3 blokkia. Töttörö, ensimmäiseksi päiväksi hyvä, kun Maliksi ei löytänyt 10 päivänä timanttia. Töttörö. Joo, älkää kaivako suoraan alaspäin. Mä tapan teet, jos te alatte kaivaa suoraan alaspäin. Ei helvetti, tää pitää merkata. Tänne pitää tulla. Oho, mä merkkaan tärkeät hommat silleen, että mä pistän siihen ympärillään se kaksoihtua. Mennäänpäs katsomaan, mistä täältä tulee. Älkää menkö laavaan, se on ihan vitun hyvä vinkki oikeesti. Älkää vitussa, mieluummin kaivakaa tästä 1000 kertaa eteenpäin. 1000 oikeesti blokkia. Älkää helvetti mennä. Tai no helpolla, että saatte kyllä mennä laavaan, kun mäkin pelaan nyt, mutta... Töttörö. Anteeksi, jäänyt putous päähän. Mä en vaeltele täällä turhaan, mä etsin timantteja. Tää pitää tsekata myöhemmin. Mä nyt otan tän mukaan, kun mulla on niitä nyt niin vähän, niin ei oo varaa käyttää yhtäkään. Tässä on hyvä pointti, että mä hukun tänne, joten mistäs vitusta mä tulin? Hei katos, mitäs mä huomannut tätä? Huomasko joku? Joo. Tätä kaivosta mä en jätä rauhaa kyllä millään. Onneksi mulla on rautaa, niin mä saan ton timantin tosta helpolla. Luules, arvatkaa mitä me nyt tehdään. Hitto vittu on. Nää viljat ja siemenet mukaan, koska mä... joo. Tyttö. Se sellaiset, että mä äkkiä kaivan toi timantit ja pistän pausselle ja lisään tän YouTubeen. Mä jatkan tätä videota sitten huomenna todennäköisesti. Välietappi. Mä en viittis suojata, kun mä en nyt pelaa sillä. Ei perse, mä oon vieläkin kovia kaikkeen, koska mun pitää ehdottomasti saada tuo timantti tuosta pois. Te ette tiedä kuinka tärkeitä timantti tässä pelissä on. Kyllä mä saan tulla yhden hakun tehtyä. Mä tutkin tästä, ettei tässä ole neljää palaa. Koska mä oon kerran löytänyt 10 palaa ja... Arva, olinko onnellinen? Voi vittu, täällä on 4 palaa. Nyt jos tulee 5 tai enemmänkin, niin... No mä nyt en halua peilata tätä joten... Ei oo. Tässä on just tää... Hehehe! Who's your mama? Hehehe! Joo. Älkää ihmetellä, jos mä seikkailen hetken. Mä nyt äkkiä kaivan tuon timan. Mä lopetan tähän. Mä tiedän, tekin huomasitte sen. Mä käytin ne vitun vikattikut näihin. Pentelään vittu. No vittu mä jätän nää tänne. Mä lähden käymään himassa sinne äkkiä hakevassa puuta siitä ihan lähellä. Joo, mä lopetan tähän, mä en nyt viitti. Mä kirjoitan ylös, mulla on pakko mennä, sori. Mä otan täältä, sori, mulla on ihan pakko mennä.